se on aina hieno. Sitten mulla on semmoiset, ne on toistaista vuotta vanha, että Nilunarun kengätkin on ystävättären Pohjanmaalta olevan isoäidin, joka on kauan sitten kuollut hänen kengät. Säilytän niitä, sitten mä pistän ne museolle, kun en tarvitse enää. Ja nyt mä tulen siihen, että miksi mä houkuttelen teille tänne etupenkeille. Te, jotka nyt uskaisitte tulla istumaan tänne etupenkeille, niin te istutte nyt todella arvokkailla penkeillä. Silloin yli 100 vuotta sitten, kun kirkko rakennettiin, täällä oli valtava luokkaero. Näihin penkkeihin ei kuka tahansa pekkua uskaltanutkaan laittaa. Nämä penkit, ensimmäiset täällä, niin nämä oli varattu niille semmoisille oikein vatsakkaille isännille, niille leveille emäntiensä ja lastensa kanssa. Ja te, jotka nyt istutte sit siellä ristikäytävän toisella puolella, te istutte piikojen, renkien ja torppareiden penkillä. Mutta nämä ihan ensimmäiset penkkirivit heti ristikäytävän edessä tai tässä näin, niin nämä on pikkusen arvokkaammat sit kuin ihan noin perimmäiset penkit. Mutta näihin penkkeihin rynnisti isojen talojen rengit ja varsinkin piiat. Oikein rimpaa röyhistään, että kun tuo isäntä nyt tuon emännän vieressä tuossa istuu, ja minähän olen sieltä isosta talosta, niin minulla on oikeus istua herrasväkkeen lähempänä. Mitä pienemmästä mökistä tai torpasta oli, niin sitä taaimmaksi tuonne jäätiin, että silloin tunnettiin se oma sääty hyvin tarkasti. Ja sitten jos oli vielä niin hassusti käynyt, että tytöllä oli vatsa tänne vähän pyöristynyt, niin sitten ei oikein tiedetty, että onko isä meidän talon isäntä tai renki tai naapuritalon. Niin semmoinen tyttö tulla hipsutti aivan viimeisenä sinne kaikkien imeintään nurkkaan. Häntä nimittäin katsottiin hyvin halveksivasti, että kun sä syntinen, nyt kehtaat vielä se kirkkoon tulla. No jos hän ei tullut kirkkoon, niin tuolla ulkona katsottiin, että kun olet niin syntinen, ettei edes kirkossa. Eli teki hän rauha niin päin tai näin päin. Hän teki aina väärin. Mutta nyt meillä on jo todella kauan sitten kaikki luokkaerot puistuneet. Ja nythän me suorastaan toivotaan, että etupenkit on täynnä niitä pyöreä vatsaisia nuoria naisia. Koska lapsissa on meidän kunnan tulevaisuus on. Että jos ei lapsia tule, niin saa panna koulun ja kauppa ja jopa kirkon ovet sitten kiinni. Katsotaan, mitä meillä on aikaa, mutta mä menen vasta 3:30 hotelliin. Meillä on aika, te lähtee pois, meillä on aika, kuus on mielestä. Niin tuota, me voidaan tehdä sinne pieni kierros tuossa hautausmaalla vielä. Se on nyt vähän erilainen kuin suuren kaupungin tai suuren asutusalueen hautausmaa. Me käännetään sitten tuosta oikealle, kun me mennään. Ja tuossa on tuossa oikealla puolella, siinä rinteessä on hautausmuistomerkkiä näyttävinossa makaa. Sitten siellä on 3 rivissä ihan vierekkäin toinen toisessaan kiinni hautausmuistomerkkejä. Että te kysyisit, niin kuin tässä yksi kevät Kuopion keskustan ala-asteelta, 50 koululaista ja semmoinen pieni Eemeli juoksi tuolla kirkkomaalla mun perässä, otti takista kiinni ja oikein leveällä savun murteella sanoi, että tavoa ja voi ja tokkiisa Irs, miten ota vitteeseen nuo vaanalla laittamulla. Mutta nehän ei tietysti ole hautoja. Ne on vanhat muistomerkit, mitkä on niin kuin siirretty pois haudoilta, kun uudelleen on saanut haudata. Nehän menee niin kuin Espoonkin kokoisessa kaupungissa, niin ne menee suoraan kivimuskaanoihin. Me ollaan niin pieni seurakunta. Ja meillä on tuota pöpelikkiä tuolla, vaikka kuinka paljon putsata, niin Brendön seurakunta on päättänyt, että se hautamuistomerkki, mikä kerran kirkkomaalle kannetaan, niin sitä ei täältä koskaan viedä pois. Sitten voi käydä niin kuin sukupolvesta toiseen niin etsimässä esivanhempiensa hautamuistomerkkiä ja tuoda vaikka kukka kimpun, jos semmoiselta tuntuu. Sitten tässä ihan suoraan kirkon takana, niin siellä on semmoinen litteä harmaa kivi, josta on vielä pala pois kulmasta. Se on muistomerkki kaikille niille, joiden hautana on meri. Tilminnet A, mitäs siellä on se teksti oli? Tilminnet A, oliko siellä lukee. Sitten se on sellainen, mihin saa sitten, jos sulla on omaiset jossain toisessa maassa tai toisessa kaupungissa, esimerkiksi jouluna kynttilä voi viedä, niin kuin kaikki kirkkomailla on se paikka, mihin voi se muistokynttilä veri, tämä kivi on semmoinen. Ja tämä on sellainen kivi, joka toimi silloin 100 vuotta sitten, kun kirkko, tai yli 100 vuotta, kun kirkko rakennettiin, niin tässä missä meillä on maantie, niin siinä oli ojaa. Ja tämä oli niin kuin siltana. Tämä oli ojan ylitys. Tiesit, että tämä kivi, mistä tämä muistomerkki on tehty. Sitten siellä on edellisen kirkon hautausmaalta vuodelta 1857 litteä harmaa luonnonkivi, johon isä on hakannut 3 lapsensa nimet
Johannes, Aina ja Amanda. Ne on kivellä hakattu ja CH ja vuosiluku siellä takana. Ne on saman viikon aikana kuolleet samasta perheestä, en tiedä mihin. Ne onkin kulkutautiin, mutta nälkään sairastavaiset ei ole koskaan kuolleet, koska neljä on pitänyt aina huolen ravinnosta.